Jos Suomella haitallisen maahanmuuton vastustaminen on islamofobia, niin olen ihan mielelläni islamofobi. Siis yhdenvertaisuusvaltuutettu lähti julistamaan, että persut on islamofobinen puolue, koska se haluaisi mieluummin suosia kiintiöpakolaisten ottamisessa kristittyjä pakolaisia muslimitaustaisen sijaan. No, kysehän on ihan yksinkertaisesti siitä, että kun me ollaan viimeisen 30 vuoden aikana otettu niitä pakolaisia turvapaikanhakijoita lähinnä muslimimaista, niin meillä on edelleen maassa ihmisiä ja ympäri Eurooppaakin sellaisia ihmisiä, jotka on tullut tänne yli 30 vuotta sitten, ei ole kotoutunut maahan ja hyvin moni nyt vaikka viime aikana maahan tulleista, niin oleskelee maassa laittomasti tai ei ole työllistynyt ollenkaan ja elää pääosin sosiaaliturvan varassa. Miksi meidän pitäisi auttaa sellaisia ihmisiä, joilla on mitään kiinnostusta kotoutua suomalaiseen yhteiskuntaan eikä halua antaa edes yhtäkään hien tippaa suomalaisen yhteiskunnan eteen? Sen sijaan, kun kerran on niin välttämätöntä lähteä ottaa pakolaisia ympäri maailmaa, niin mitä jos otettaisiin sellaisia ihmisiä Suomeen, joilla olisi oikeasti edellytykset kotoutua Suomeen ja ei pitäisi tätä maata niin kauheana ja valittaa suomalaisesta puurosta heti kun te tänne saapuu, niin mitäpä jos otettaisiin sitten sellaisia ihmisiä, jotka saattaisi arvostaa tätä maata vähän enemmän ja antaa osansa se eteen. Mutta ei, yhdenvertaisuusvaltuutetun mielestä tämä ei ole missään nimessä ok, joten ilmeisesti helpompi olisi vaan toimia niin, että jatkossa ei ota yhtään pakolaista Suomeen. Ja se on minulle täysin ok.